Ryhmäteatteri on vuonna 67 perustettu tämmöinen ryhmähenkilöteatteri Helsingin Kalliossa. Meillä on urheilutalolla sisäteatteri, missä aina keväällä ja syksyllä ensi ilta. Ja sitten meillä on vakituisesti myös Suomenlinnassa Hyvän oman tunnon linnakkeessa aina kesäteatteri, ja nyt sitten tehdään sitä. Eli tänä kesänä ensi iltaan tulee Shakespearein Kuten haluatte, joka on Jussi Nikkilän ohjaus, joka on kunnostautunut Suomessa Shakespeare-ohjauksissa oikeinkin mallikkaasti. Ja meitä on siinä minä ja Minna, meidän vakituisesta henkilökunnasta, ja sitten on kasa muita lahjakkaita, nuorempia näyttelijöitä, itse rupeaa olemaan vanhusosastolla. Ja Shakespearein Kuten haluatte on tosi ihana kesäinen tarina. Siinä on niin kuin hyvä ja pahan taistelua alussa, kunnes sit siirrytään sinne Adenin metsään, jossa on niin kuin ihanaa ilottelua ja hyviä humoristisia rooleja. Tervetuloa kaikki Ryhmäteatterin kesäteatteriin, Hyvän oman tunnon linnakkeeseen Suomenlinnaan, kulttuurikesäretkelle. Nähdään siellä!